Näin pelit, aika tiivinen sumppuna, mutta toisella laidalla ja niinpä jää tuon toisen laitaan Mikkonen vapaaksi. Lentämäki, Nordgren. Hyvänä rintamana tulee pelitä. Todella hienosti pelattu tilanne, joka päättyy Jämseenin maaliin. Se oli nätisti ja kauniisti rakenneltu tilanne. On vähän oikeastaan samaa, mitä Keupalta on totuttu näkemään. Juuso Jämseen näyttää, että hän on iskussa. 5+3 olivat tehot ennen tätä iltaa. Ja syöttökoneena kunnostautunut Niklas Nordgren. Hänellä 2 maalia, mutta syöttöpisteitä, se on jo 13. Eikä Nordgren, hänellä 17 peliä hän on ehtinyt pelitöjen mukana pelata. Keupa rinnalle enää nousemaan Jämseen. Jämseen heilauttaako maaliverkkoja puhelimeen, mennään. Tuomari nostaa siinä kädet pystyyn. Tämä tilanne mennään vielä videolta tarkastamaan. Oliko ylänurkka, oliko se ylärima? Nordgren kieputtaa. Oi. Siinä maali tyhjänä jää nyt sitten. Tuomari lyö pelin poikki. Nyt lähdettiin kelaamaan nauhoja. Jämseen laukoo ja kyllähän se maalissa näyttää käyvän minun silmin. Voitti pelata Andylle purkupaikkaa, mutta siinä ennätti sitten punapaidat ensin väliin. 50 sekuntia peli tuolla ylivoimaa jäljellä. Ja sieltä verkko heiluu jälleen! Ja kukas tämä mies on? Kuka on se mies? Sehän on Jämseenin poika ihan itse. 3. maali. 3. maali tähän iltaan. Ja Juuso Jämseenin näytöstä. Juho Ahopelto näkee vielä tuosta miehestä painajaisia ja monta yötä peräkkäin. Sieltä lähtee Jämseenin 3. maali tähän iltaan ja pelität johtaa ottelua 5-0. Onko maalinälkää vielä kuinkakin paljon hakea sitä 4. osumaa? Jämseen sihtaa, mutta kuitenkin sitten petaa paikan sivuun sitten Jämseen takaisin. Jämseenin neljäs maali! Huhha, sentään! 4 maalin ilta Juuso Jämseenillä tänään. Mies on aivan järkyttävässä vireessä. Tämä mies on aivan liian kova meistikseen. Aivan liian kova meistikseen, kyllä alkaa siltä jo tuntua. Aivan hillittömässä liekeissä ja Jämseen siinä kohteliaisuuttaan käyttää kiekkoa Nordgrenille ja Nordgren passaa takaisin. Ja kyllä tällä kaksikolla yhteispeli toimii.